Suomi täällä, terve, ja nyt pelaan mun pikkuveljen kanssa tätä Tank Trollplaya, kun te siellä kommenteissa tai jotkut toivo, että lisää näitä videoita, niin sitten tässä tulee mun pikkuveljen kanssa peluuta. Elikkä siis mä oon tää punainen ja toi mun pikkuveli on tää vihreä, mutta kun vähän laginen tää, kun niin ei aina alussa toimi nämä mun näppäimet, että ei saa oikein mitään. Nauttikaa videosta. Minä siinä naura. Mitä nää repivät siinä koko ajan? Nyt se äkkiin. Älkää välittäkö, jos toi koko ajan nauraa. Ja tässä saattaa olla tosi huono äänenlaatu tässä videossa, koska tässä me ei olla tähän tietokoneeseen mitään, niin mikkiä eikä kuulukea mikrofonia, koska haluttiin testaa minkälaista ääntä kuuluu, jos ei ota kuulua. Vähän vaikea koska pöytäkone sillä ei jaksanut tehdä, koska tämä soomari auki, niin tuli tehtyä tällä. Vähän vitsi. Nyt meni aika pahasti tämä. Elikkä tää on siis 10 poikki ja tulee tulemaan lisää näitä. Okei, Mitä? ei kyllä nyt ihan 10 poikki. Joo, 10 poikki. Ei tule liian pitkää ja tylsää katsottavaa. Tästä kun sä saat sen kohta 3 puolella. Miten mä kuolin? Elikkä siis tässä yksi, jos haluatte videoihin musiikkia, niin laittakaa tän videon kommentiksi, että haluamme videoihin musiikkia. Niin kun meillä taitaa olla jo, oliko se videossa? Pidä kättä vähän ylhäällä. Ei tuu aivan tähän mun reviirille. No, sitä jää seinään logittaa, hitsi hiiri. Miksi se enää voi kuolla. Hei, elää nyt räplää tätä hiirtä. Eikä voitti. Ja tässä tää taitaa olla